Nyt se lähti, se mä Tampereella. Toi on siinä 8 senttiä ja toisella mittarilla. Tää näyttää aina enemmän, se näyttää melkein 9. Ei tässä ole mitään vaaraa. Siihen. Onko se päällä? Se on päällä, joo. Niin, niin tässä on tota lutaus, jäätä, noin 3 senttistä. Pääasiassa suppua. Halle on alkanut kasvaa jo tuommoista pyrväskiteestä jäätä. Se kamera ei kyllä näytä, mutta täällä näkyy selvästi dendriittejä. Mutta mikä tässä on mielenkiintoista on tämä lujuus. 0. Kun se lämmintä suppua. Se on vielä jäätynyt edes läpi. Se ei kanna edes harakkaa. Niin, jatketaan matkaa pulinoinnin kerran. No niin, se oli sitten siinä. Kiitos.